No niin, terveisiä täältä Kukastunturin huipulta. Tässä on aikamoiset vaaran paikat tänään ollut tai jännityksen hetkiä, koska ensinnäkin mä en ole pitkään aikaan kuvannut videoita. Toiseksi mä en ole koskaan kuvannut videoita, glögimaisteluvideoita tälleen ulkosalla. Tai siis olen ulkosalla, mutta en tunturin lailla. Ja mä en käytä kauhean paljon alkoholia, niin myös jännittää se, että miten mä päädyn täältä alas. Ja myöskin polut on aika liukkaat, että peilijäätä monessa kohtaa, niin tässä on monta semmoista vaaran paikkaa, joka voi epäonnistua. Ja tietysti se, että onko glögi vielä kuumaa, niin se on myös yksi asia omassansa. Mut joo, olin saanut seuraajaltani pyynnön, että pitää tehdä glögivideo, niin nyt tulisi sitten Loimu 24. Loimu on täynnä joulun tuoksua, kauniin talven tuntua, iloa ja onnen aikaa. Se on lämmin hetki kanssa ystävien ja rakkaiden. Valmistettu käsityönä punaviinistä sekä punaposkisista mesimarjoista ja marja-aronioista ja maustettu perinteisillä joulumausteilla. Että voin sanoa, että tämä varmasti vetoaa muhun ainakin tämän kuvauksen perusteella. Ja tosiaan Lignell & Piismanen eli kotimainen valmistaja kyseessä ainakin tietääkseni. Ja 15-prossainen, tämmönen tosi kaunis pullo, vähän kynttilää, kuusta ja sitten tommosia niin kuin jotain marjan oksia. Varmaankin juuri nuo mesimarjat ja marja-aroniat on tossa niin kuin inspiraation lähteenä. Sitten tietysti ensin aina tällä tavalla raakana. Ja nyt ei voi kyllä kauheasti ottaa, koska sitä ei tiedä, mistä Maija löytyy. Kuka joutuu Mediherillä pelastamaan vai mitäs täällä nyt enää onkaan. Tosi, mä en tiedä näkyykö tää nyt sinne, mutta tosi kauniin värinen. Siis syvä puna. Tuli paniikki. Tuli joku pyöräilijä ohitse, herran jumala. Sitten siis maku oli mitä parhain kyllä. Et selkeästi tuli ne marjat ja muut ja oli semmoinen ihanan tumma ja just sellainen, mistä mä tykkään, kun juon glögiä. Eli ei mitään semmoista lössöä mehua, vaan ihan kunnollista glögiä. No sitten katsotaan, että onks tää kuinka kylmettynyt täällä. Tuleeko höyryä? Tulee. Ja tätäkään nyt ei viitti ihan kauhean paljon tänne kaadella, koska muuten saattaa olla vähän heikoissa kantimissa meikäläisen kotimatka. Täällä on ihan semmonen, jotenkin, mä en tiedä johtuuko tästä mun kuksesta vai mistä, mutta ihan semmonen pieni karvaus. Että onko se sitten tää marja-aronia, koska niissähän on semmonen pikku karvas maku, kun niitä syö suoraan puskasta, tai siis kypsänä. Mutta ja ehkä se omena tulee sieltä myöskin. Itse asiassa vähän semmoiset punaposkiset omenat juurikin. Ja tietysti punaviini kyllä maistuu. Tää onkin itse asiassa ihan oivallista, koska mä tänä vuonna en päässyt mihinkään ruskapunkkuretkille, niin sitä varten tää on nyt aika hyvä tämä minun glögiretki täällä, niin saa hoidettua kaikki kerralla. Ja täällähän ei ole siis lunta maassa juuri ollenkaan, niin pelkkää jäätä, niin tää on ihan tämmönen hyvä ruskaretki tämäkin. Oli aivan sairaan kaunis maisema tänään. Että kannattaa kivuta tunturiin. Ja kysymys oli myöskin se, että voiko triathlon harjoittelun ja tämmöisen glögimaistelun yhdistää, niin kyllä voi. Tai katsotaan sitten, jos mulla on joku päähalki tai reisikatki tai jotain muuta vastaavaa, niin sit voin sanoa, että ei, mutta kyllähän tää ihan hyvin tässä menee. Nyt tänne on ollut matkaa nimittäin. Katsotaanpas se. No 6,5 kilsaa mä oon nyt tänne patikoinut ja sitten olisi tarkoitus vähän hölkötellä takaisinpäin.
pitkään ja AVYV myynyt sen myös muualla. Mutta suositus kyllä tälle, että kannattaa ostaa tänäkin vuonna kausimakuloimulta. Ja hups, niin se vaan meni alas. Otas tuolta.